Joo, kutossa. Pelottaa. Mä voin hienosti samehtua. Potnaa lohtia. Tää on hienosti. Se samehtua. En ole imaa korkku. Mä roskastu medjelas. Medjelas roskastu, että mä pistän syrokka. Hola, ude. Joo. Nyt 16 hienosti. I... Puskupli. Puskupli, puskupli. Puskupli. Peetu Mare. Ja tervet Mare aika yrittäjän apuntaa. Ima aina pumppi, siellä on mippu. Mare aika on ehkä... Odna puhuta pumppi kaasut. Ima istun ton uudetta tän, kun ima juu. Odna juu joo. Niin, niin. Tuo jossain kai... Pitti.